Miten muuten viime kausi? Sanoit, että oli loukkaantumista vähän vaivas. Minkälainen mieli jäi siitä? No, joukkueurheilu ja NHL:ssä pelata, niin ei se ole kuin yksi tavoite. Ja se on Stanley Cupin voittaminen. Ja se on varmaan joka jääkiekkoille unelma ja se on korkea palkinto, mitä jääkiekossa pystyy saavuttaa. Et ehkä olympiakuulla pystyy rinnastamaan siihen, mutta kyllä joka kautta lähdetään sillä mielin, että se on tämä kausi, kun oma joukkue voittaa ja me ei päästy playoffseihin viime vuonna, niin totta kai se on pettymys. Et siitä jäi hampaa koloa, ettei siinä paljon sellainen. Täytyy ainakin joutua miettimään, mitä on itse pelannut, mutta ei se paljon lämmintä, jos on hyvin mennyt ja et pääse playoffseihin, vaan kyllä se niinku joukkueen kautta eletään. Ja iso pettymys on ollut se, että nyt ei muutamana vuotena olisi päästy, edes sanoa, ei olla päästy edes taistelemaan siitä kannusta. Et toivottavasti ensi vuonna olisi meidän vuoro. Pieniä uudistuksia tulossa. Koutsi vaihtui. Onko minkäännäköistä tietoa, minkälainen mies siellä on tulossa? Hän oli viime vuonna meidän farmijoukkueen päävalmentaja, että harjoitusleiri pikkasen tutustui siihen, mutta olisiko tuossa pari päivän sen jälkeen, kun varmistui, että hän on meidän päävalmentaja, niin hän rupesi soittelemaan pelaajia läpi ja tuossa itsekin juteltiin siinä jonkun aikaa. Ja positiivisen mieleen, että erittäin hyvältä pätevältä kaverilta vaikuttaa, että tietenkin nuori päävalmentaja 37-vuotias, mutta hän on reilusti yli 10 vuotta valmentanut, että varmaan on se oma hanskas, mutta sanotaanko, että hyviä ideoita ja hän tietää, mitä joukkoja pitää pelata ja mitä pitää tehdä, että on mahdollista voittaa. Ja nyt on vaan meidän niin pelaaja toteuttava se ja ollaan valmiita, kun leiri alkaa, että tietenkin tulee olemaan iso haaste taas tulee uutta systeemiä ja uusia ihmisiä joukkueeseen, niin se on aina vielä oma aikansa. Tämän huolossa on harjoitusleiri 21 päivää ja sitten tarvitaan pelaa tosissaan. Et kyllä se niin kun harjoitusleiri tulee olemaan meille tosi tärkeä, että kaikki tulee sinne kunnossa ja on valmiita heti alusta. Niin, siellä on vaihtuvuutta pikkasen. Nyt pitäisi Mikko Koivulle tulla siihen ainakin jonkinasteinen maaliruisku viereen, eli Heatley. Minkälainen ajatus miehestä? No, sellainen kyllä se on aina. Tuossa kun nyt ollaan San Joseen vastaan pelattu, niin kyllä tietenkin ainakin vähän vastustaa koko panon läpi, niin kyllä se Heatley siellä ja Thornton, niin siellä nämä tulee Setokutsit tullut niin kuin esille, mitä on aina miettinyt, että ne on vaarallisia kavereita ja erittäin vaarallisia. Sellainen hyvä, että nyt ne on meidän puolelle. Tietenkin se on osa bisnestä, että siinä meiltä vaadittiin muutama hyvä kaveri, erittäin läheisiä ystäviä vaadittiin pois, että se on osa tätä peliä, mutta tietenkin uskon, että ollaan nyt vahvempia ja parempia joukkoja ensi vuonna. Että kyllä maalintako on ollut meillä vähän vaikeaa, että nyt saatu kaksi maalintekijää siihen, niin se varmaan auttaa sille osastolle. Mutta siinä pitää sitten myös muut osa-alueet pitää saada paremmaksi, jos me halutaan haastaa nämä kärkijoukkoja. Veska-osastolla on myös vähän muutoksia. Theodor lähti. Tuleeko lisää pelejä sulle? No se on aina. Sen kausi näyttää, mitä pelaa ja miten jaksaa pelata ja millä tasolla. Ja millainen otteluohjelma, että tietenkin aina pelataan vaan kun on mahdollista. Teodoreka oli sellainen jännä tilanne, kun oli kaksi kokenutta maalivahtia, niin oli sellainen vähän erilaista, että aikaisemmin ollut Hardinginkaan, mikä on reilusti nuorempi. Että se oli mielenkiintoinen ja pystyi oppimaan erittäin paljon häneltä, että erittäin hyvä maalivahti ja hyvä ystävä ja sellainen onnellinen hänen puolestaan, että hän sai hyvän pestymiin, niin on ollut, että hän on jääkiekon jälkeen jäämässä eläkkeelle Floridaan ja sai sopimuksen sinne, niin se oli hänelle niin erittäin hyvä. Ja nyt Harding tuli takaisin meille, että hän on ollut kaksi vaikeaa loukkaantumista ja tehnyt paljon hommia. Et ollut raskaita vuosia, mutta mä luulen, että se on vaan kasvattanut ja hän on paljon vahvempi.